huomioon pois ruumaisuudessa. Ja tuota niin... Täällä ollaan se Niko Vast-joukkue. Ja sieltä ensimmäisenä Tilke ja Piirsyhtiä Nuskus. Valmistautuu Enni, Lili ja Fan. Sekä RKS:n pikkumatsitaimikseri Poppi ja Nemo. No niin, ja siirrytään Rakitin lakkeihin. Ja siellä muuten järjestys tulee olemaan sitten Rekku, Haamu, Oho ja Ruko. Eli sieltä on Kissi ja Annika Ojala ja on pois, eli Arto Kuusti ja Haamu.